Toukokuu 1945. Berliini kukistuu. Neuvostojoukot pyyhkäisevät läpi raunioiden. Rojun ja tuhon joukosta he löytävät jotakin mielenkiintoista. Eivät kultaa. Eivät taidetta. Eivät aarteita, joita kaikki odottavat. He löytävät koneita. Saksalaisia koneita. Edistyksellisiä koneita. Asioita, joita Neuvostoliitto ei ole koskaan rakentanut. Yksi löytö erottuu joukosta. Schwerer Panzerspähwagen SDK FZ-234. 8-pyöräinen panssaroitu tiedusteluajoneuvo. Saksalaista insinööritaitoa parhaimmillaan. 4 akselia. 4 veto. Erillisjousitus. Ja mekaanisen suunnittelun ihme. Neuvostoliittolaiset lähettävät kymmeniä takaisin Moskovaan. Tutkivat niitä. Purkavat ne. Mittaavat jokaisen komponentin. Dokumentoivat jokaisen järjestelmän. Näin teknologian siirto toimii sodan jälkimainingeissa. Voittajat ottavat sen, mitä häviäjät rakensivat. Mutta tässä kohtaa tarina muuttuu mielenkiintoiseksi. Tuo saksalainen ajoneuvo SEDK FZ-234 ei ollut kokonaan saksalainen innovaatio. Jousitusjärjestelmä. Voimansiirron rakenne. Suunnittelufilosofia. Kaikkiin vaikutteita saivat 1930- ja 1930-luvun alun amerikkalaiset mallit. Kun neuvostoliittolaiset insinöörit Minskin autotehtaalla alkavat suunnitella raskasta tykistötraktoria vuonna 1954, he tutkivat saksalaista ajoneuvoa. Siihen vaikutti amerikkalainen ajattelutapa. Tämä tarkoittaa, että vappuparaateissa punaisella torilla kulkevat neuvostoliittolaiset ohjuslaukaisimet on varustettu ajoneuvoilla, joiden sukujuuret juontavat juurensa Seattleen, Washingtoniin. Pacific Car and Foundry Company, Dragon Wagonin valmistaja. M26 panssarivaunu. Yksi Amerikan tehokkaimmista raskaista ajoneuvoista toisen maailmansodan aikana. Tästä saksalaisten insinöörien kehittämästä ja Neuvostoliiton joukkojen kaappaamasta teknologiasta tuli MAZ 535 ja MAZ 537. Kuorma-autot, jotka kuljettivat Neuvostoliiton strategisia ohjuksia. Traktorit, jotka kuljettivat panssarivaunuja Itäblokin halki. Ajoneuvot, joista tuli Neuvostoliiton sotilaallisen voiman symboleja. Kaikki ne kantoivat perimätietoa amerikkalaiselta yritykseltä, joka on edelleen olemassa nimellä PACCAR. Kenworthin ja Peterbiltin emoyhtiö. Historia on outoa. Teknologia virtaa odottamattomiin suuntiin. Ja joskus kylmän sodan viholliset rakensivat aseensa hyödyntäen toisiltaan oppimiaan asioita. Lohikäärmevaunu. Vuonna 1942 Pohjois-Afrikassa amerikkalaisjoukot kohtaavat ongelman. Panssarivaunut painavat yhä enemmän. M4 Sherman painaa yli 30 tonnia. Kun yksi hajoaa tai vaurioituu, sen uudelleen sijoittaminen vaikeutuu. Olemassa oleva Diamond TM-19 kuljetusajoneuvo sopii kevyemmille ajoneuvoille, mutta se kamppailee Shermanien kanssa, ja horisontissa olevat uudet panssarivaunut ovat vieläkin painavampia. Yhdysvaltain armeija tarvitsee vakavasti otettavan panssarivaunun hinaus- ja kuljetusajoneuvon. Sellaisen, joka pystyy toimimaan hirvittävillä teillä, selviytymään epätasaisessa maastossa, vetämään valtavia kuormia, selviytymään taisteluolosuhteista. San Franciscolainen Nucky Truck Company suunnittelee prototyypin. Massiivinen 6x6 ajoneuvo. 6 pyörää. Kaikki pyörät vetävät. Ketjuveto taka-akseleissa maksimaalisen vääntömomentin saavuttamiseksi. Panssaroitu ohjaamo miehistön suojaamiseksi. 3 vinssiä, joiden yhteenlaskettu vetokyky on 60 tonnia. Nucky ei pysty tuottamaan tarpeeksi kysynnän tyydyttämiseksi. Sopimus siirtyy Pacific Car and Foundry Companylle Seattlessa, Washingtonissa. Se on suurempi yritys. Kykenee massatuotantoon. He antavat sille nimeksi TR-1. Armeija kutsuu sitä nimellä M26.
tekniset tiedot ovat vaikuttavat. 17-litrainen Hall Scott, rivisylinterinen 6-sylinterinen bensiinimoottori, 240 hevosvoimaa. Ei nykymittakaavassa mitenkään ihmeellinen, mutta vakavasti otettava vuodelle 1943. Nelivaihteinen päävaihteisto yhdistettynä kolmivaihteiseen jakovaihteistoon. 12 vaihdetta eteenpäin. 3 vaihdetta taaksepäin. Kuljettajalla on vaihtoehtoja jokaiseen tilanteeseen. Ketjukäyttöjärjestelmä on erottuva. Rullaketjut pyörittävät takapyörän napoihin kiinnitettyjä ketjupyöriä. Itse voitelevat ketjut heittävät jatkuvasti öljyä. Voit seurata Dragon Wagon saattuetta tiellä öljyvanan avulla. Raaka, mutta tehokas. Tarjoaa valtavan vääntömomentin moninkertaistumisen raskaiden kuormien vetämiseen mudassa ja epätasaisessa maastossa. Panssaroitu ohjaamo suojaa 7 hengen miehistöä. Paksuus vaihtelee sivuilla 6 mm edessä 19 mm. Riittää pysäyttämään pienaseiden tulen ja granaattien sirpaleet. Yläosassa on rengaskiinnike 12,7 mm Browning M2 konekiväärille. Ajoneuvo voi tarvittaessa taistella. Yhdessä M15 perävaunun kanssa yhdistelmää kutsutaan M25 panssarivaunun kuljetusvaunuksi. Pelkkä perävaunu painaa tyhjänä 21 tonnia. Se voi kuljettaa 40 tonnia lastia. Riittää mille tahansa liittoutuneiden panssarivaunulle tuolloin. 8 pyörässä on erillispalkkijousitus. Mikä tahansa pyörä voi kiivetä 23 senttimetrin korkuisen esteen ilman, että muut irtoavat maasta. Hienostunutta suunnittelua. Sotilaat antavat sille lempinimen lohikäärmevaunu, massiivinen koko. Liekit sinkoutuvat pakoputkesta. Moottorin ja ketjujen jylisevä ääni. Ajoneuvo näyttää kuin mytologiasta. Sitä on valmistettu yli 2000 kappaletta. Ne palvelevat Euroopassa ja Tyynellä merellä, hinausoperaatioissa, panssarivaunujen kuljetuksissa, raskaissa kuljetuksissa. Lohikäärmevaunu ansaitsee maineensa. Sodan jälkeen monia myydään liittoutuneille maille, Belgialle, Itävallalle, Italialle, Ranskalle, Espanjalle, Turkille, Japanille. Joitakin käytetään siviilikäytössä raskaassa rakentamisessa ja metsätöissä. Muutamia on säilynyt tänäkin päivänä museoissa ja yksityiskokoelmissa. Lohikäärmevaunusta tulee legendaarinen, mutta sen vaikutus ulottuu paljon sen käyttöjen pidemmälle. Saksalainen yhteys. Samansuuntainen kehitys tapahtui Saksassa sodan aikana. Wehrmacht tarvitsee tiedusteluajoneuvoja. Nopeita, hyvin aseistettuja, kykeneviä toimimaan itsenäisesti syvällä vihollislinjojen takana. Pyörillä varustettuja ajoneuvoja nopeutta varten teillä, mutta kykeneviä selviytymään maastosta, kun tiet katoavat. Büssing N.A. AG kehittää SD-KFC 234-sarjan. 8-pyöräinen panssaroitu auto. Kokoonpano on mullistava. 4 akselia 8x8 asetelmassa. Kaikki pyörät vetävät. Kaikki pyörät ohjattuja. Etu- ja taka-akselit kääntyvät tiukkaa ajettavuutta varten. Kaikissa pyörissä on erillinen vääntösauvajousitus. Moottori on Tatra 103. V2-12 diesel. Ilmajäähdytteinen. Iskutilavuus 14,8 litraa. Teho 210 hevosvoimaa. Asennettu taakse. Painonjako toimii hyvin. Moottorin sijoittelu takaosaan on muotoilun tunnusmerkki. S, D, K, F, Z234 perheeseen kuuluu useita variantteja. Puma, jossa on 50 mm tykki, täysin pyörivässä tornissa. Pakwagen, jossa on 75 mm panssarintorjuntatykki. Raskas aseistus liikkuvalla alustalla. Nämä ajoneuvot toimivat hyvin aiotussa tehtävässään. Nopeita. Ketteriä. Tehokkaita. Mutta tarinamme kannalta tärkeintä on tämä. SDKF Z2-3-4 suunnitelleet saksalaiset insinöörit ovat tietoisia amerikkalaisesta kehityksestä.
He tutkivat kaapattuja ajoneuvoja. He lukevat teknisiä julkaisuja, kun niitä on saatavilla. Erillisjousituskonseptit, moniakseliset rakenteet, ketjukäyttöjärjestelmät. Nämä ideat kiertävät kansainvälisessä insinööriyhteisössä ennen kuin sota sulkee rajat. Amerikkalaiset eivät kopioi saksalaisia suoraan. Saksalaiset eivät kopioi amerikkalaisia suoraan. Mutta vaikutusvalta virtaa. Ideat leviävät. Insinöörit kaikkialla kohtaavat samanlaisia ongelmia, raskaita kuormia, epätasaista maastoa, rajoitettua teknologiaa. Ratkaisut kehittyvät samanlaisia polkuja pitkin. Kun sota päättyy ja neuvostojoukot valtaavat SDKF-Z234 ajoneuvot, he löytävät jotain merkittävää. Ajoneuvon, joka on paljon kehittyneempi kuin mikään Neuvostoliiton omaisuudessa. 8-pyöräinen kokoonpano. Erillisjousitus. Nelivetojärjestelmä lukittavilla tasauspyörästöillä. Ohjaustehostin. Teknologioita, joita neuvostoliittolaiset tarvitsevat, mutta eivät ole vielä hallinneet. Ajoneuvot menevät Moskovaan. Tutkimuslaitoksiin. Koekentälle. Neuvostoliiton insinöörit tutkivat jokaisen yksityiskohdan. Lähestymistapa on systemaattinen, metodologinen. Mitään ei unohdeta. Neuvostoliiton haaste. Vuonna 1954 Neuvostoliitto kohtasi oman raskaiden ajoneuvojen ongelmansa. Strategiset ohjukset kasvavat suuremmiksi, painavammiksi. R5, R12, R14. Keskipitkän kantaman ballistisia ohjuksia, jotka painavat kymmeniä tonneja. Ne tarvitsevat liikkuvia kuljetusajoneuvoja. Ajoneuvoja, jotka voivat siirtää näitä aseita Neuvostoliiton halki. Sijoittaa ne. Tukea laukaisuoperaatioita. Myös panssarivaunut painavat enemmän. T-54, T-55, yli 35 tonnia kappale. Niiden siirtäminen pitkiä matkoja rautateitse toimii, mutta rautatieinfrastruktuuri on rajallinen. Armeija tarvitsee pyörillä varustettuja kuljetusajoneuvoja. Ajoneuvoja, jotka voivat noutaa panssarivaunuja tehtailta. Toimittaa niitä yksiköille. Nostaa vaurioituneita ajoneuvoja harjoitusalueelta. Nykyiset neuvostoliittolaiset kuorma-autot eivät pysty suoriutumaan näistä tehtävistä. ZIL ja GATS-tehtaat rakentavat tehokkaita sotilaskuorma-autoja, mutta ne on suunniteltu rahtikuljetuksiin, tykistökuljetuksiin. Ei 40 tonnin ohjusten vetämiseen tai 35 tonnin panssarivaunujen kuljettamiseen. Tarvitaan uudenlainen ajoneuvoluokka. Puolustusministeriö asettaa vaatimukset. Tykistötraktori. Raskas. 8 pyöräveto maastoajoon. Kykenee vetämään aluksi jopa 10 tonnin kuormia. Laajennusvaraa raskaampiin sovelluksiin. Erillisjousitus epätasaiseen maastoon. Hydromekaaninen vaihteisto helppokäyttöisyyden takaamiseksi. Keskusrenkaanpainejärjestelmä mukautuvuuden takaamiseksi. Minskin autotehdas saa toimeksiannon. Mazet. Perustettu vuonna 1944. Uudelleen rakennettu toisen maailmansodan raunioille. Tehdas on osoittanut kykynsä. Heidän kuorma-autonsa palvelevat Neuvostoliiton armeijassa. Nyt he kohtaavat uuden haasteen. Jotain ennennäkemätöntä neuvostoliittolaisessa tekniikan alalla. Boris Shaposhnik johtaa erikoissuunnittelutoimistoa. SKB-1. Kokenut insinööri, mutta tämä projekti vaatii innovaatioita. Neuvostoliitolla ei ole perinteitä raskaista moniakselisista taktisista ajoneuvoista. Ei institutionaalista tietämystä. Ei olemassa olevia malleja skaalattavaksi. Shaposhnik tekee sitä, mitä insinöörit tekevät. Hän tutkii sitä, mitä on olemassa. Kaapattuja saksalaisia SDK Z2 34 ajoneuvoja. Sodan lopussa takavarikoitua teknistä dokumentaatiota. Suunnittelufilosofiaa. Insinööriratkaisuja. Kaikkea, mikä voisi olla hyödyllistä. Neuvostoliittolaiset lähteet kiistävät tämän myöhemmin.
He väittävät, että MAZ 535 on kokonaan alkuperäistä neuvostoliittolaista suunnittelua, mutta insinöörit, kuten Jevgeni Kochnev, dokumentoivat todellisuuden. Lainatut konseptit, muokatut järjestelmät, ei kopiointi. Inspiraatio. Ottamalla todistetusti toimivia ideoita ja kehittämällä niitä neuvostoliittolaisiin vaatimuksiin. 12-sylinterinen dieselmoottorikonsepti. Suoraan SDKFZ 234 Tatra-moottorista. 8 pyörän erillisjousitus. Mukailtu saksalaisesta suunnittelusta. Keskitetty rengaspainejärjestelmä. Hydromekaaninen vaihteisto. Lukittavat tasauspyörästöt. Kaikki teknologiat esiteltiin kuvatuissa ajoneuvoissa. MAZ 535 kehitys. Työ alkaa vuonna 1954. SKB 1 aloittaa pienemmillä projekteilla. Oppiminen. MAZ 529. Yksiakselinen traktori. MAZ 528. Kaksiakselinen versio. Asiantuntemuksen rakentaminen. Konseptien testaus. Valmistuskyvyn kehittäminen. Sitten tulee MAZ 535. 4 akselia. 8 pyörää. Kaikki pyörät vetävät. Ensimmäinen prototyyppi ilmestyy vuonna 1956. Testaus alkaa välittömästi. Vaatimukset ovat vaativat. Toimintalämpötila -40 ja +40 celsiusasteen välillä. Mahdollistaa maastoajossa mudassa, lumessa ja hiekassa liikkumisen. Raskaiden perävaunujen vetämisen maastossa, jossa ei ole teitä. Suunnittelussa on useita neuvostoliittolaisille ajoneuvoille tarkoitettuja innovaatioita. Kourunmuotoinen runko Z-profiilin sivupalkeilla. Tarjoaa lujuutta pitäen samalla painon kohtuullisena. Kaikkien pyörien erillisjousitus vääntösauvojen avulla. Jokainen pyörä liikkuu itsenäisesti. Säilyttää pidon epätasaisella alustalla. Telityyppinen akselijärjestely ryhmittelee akselit. Etuakselipari. Taka-akselipari. Etuteli on ohjautuvat pyörät. Parempi ohjattavuus kuin jos vain etuakseli olisi ohjattu. Rengaspaineen säätöjärjestelmä mahdollistaa kuljettajan säätää rengaspainetta ohjaamosta. Alhaisempi paine pehmeälle alustalle. Korkeampi paine teille. Mukautumiskyky pysähdyksittä. Voimanlähde on D12A dieselmoottori. V12 kokoonpano. Valmistanut Barnaul Transport Machinery Plant. Ilmajäähdytteinen rakenne. 375 hevosvoimaa. Ei yhtä tehokas kuin uudemmat versiot, mutta riittävä tehtävään. Hydromekaaninen vaihteisto yhdistää momentin muuntimen ja mekaanisen vaihteiston. Helpompi kuljettajalle kuin manuaalivaihteisto. Anteeksi antavampi vaikeissa olosuhteissa. 7 tasauspyörästöä jakavat voiman siirron kautta. Akseleiden välillä, pyörien välillä. Kaikki tasauspyörästöt lukittuvat itsestään. Kun yksi pyörä menettää pidon, voima siirtyy pitäville pyörille. Järjestelmä toimii ilman elektronisia ohjaimia. Puhdasta mekaanista suunnittelua, joka ratkaisee maastopidon ongelman. 4 istuttavan kokometallinen ohjaamo tarjoaa suojaa. Ei panssaroitu kuten Dragon Wagonissa, mutta umpinaista. Säänkestävä. Äänieeristys. Lämmitys kylmän sään käyttöön. Ohjaustehostin tekee raskaasta ajoneuvosta hallittavan. Pneumaattiset hydrauliset jarrut tarjoavat jarrutusvoiman. Testaus on laajaa. Uralvuoret, Siberia, Keski-Aasian aavikot, jokainen ilmasto, jokainen maasto. Ajoneuvon on toimittava kaikkialla, missä Neuvostoliitto on. Tulokset ovat lupaavia. MAZ 535 kiipeää jyrkkiä mäkiä. Ylittää syvän lumen. Kaataa veden. Suorituskykyinen. Vuonna 1958 tuotanto alkaa Minskissä. Aluksi pieniä määriä. Opitaan valmistamaan suuressa mittakaavassa. Työvoima tarvitsee koulutusta. Toimitusketjua on kehitettävä, mutta ajoneuvo otetaan käyttöön. MAZ-in 535A:sta tulee ensisijainen variantti, sekapainotraktori.
Voi vetää täysperävaunuja. Käytetään laajasti ohjuskuljetukseen. R5, R12, R14. Strategisia aseita kuljetetaan halki maan. MATS 535 tekee sen mahdolliseksi. 7. marraskuuta 1961. Punainen tori. Vuosittainen sotilasparaati. Ensimmäistä kertaa yleisö näkee MAZ 535. Se vetää perävaunua, jossa on R-14 Chusovaaja, keskipitkän kantaman ballistinen ohjus. Viesti on selvä. Neuvostoliiton sotilaallinen kyvykkyys, liikkuvuus, voiman heijaste, 16. heinäkuuta 1962. Neuvostoliiton armeija otti MATS 535A N virallisesti käyttöön. MATS 535A on nyt vakiovaruste. Tuotanto jatkuu. Noin 200 yksikköä vuonna 1961, noin 150 vuonna 1962. Ei valtavia määriä. Tämä on erikoisajoneuvo. Rajoitetut käyttötarkoitukset, mutta kriittisen tärkeä strategisille joukoille. MATS 537 evoluutio. Vaikka MATS 535 tuotanto alkaa, kehitys jatkuu. Ohjukset painavat yhä enemmän. R16 painaa laukaisun aikaan 150 tonnia. Panssarivaunut painavat yhä enemmän. Tarve entistäkin tehokkaammille kuljetuskoneille kasvaa. MAZ 535 on hyvä, mutta ei riittävä. Työ parannetun suunnittelun parissa aloitettiin vuonna 1956. MAZ 536 prototyyppi. Yksi kappale rakennettu vuonna 1957. Testaus vuonna 1958. Sisältää MAZ 535 saatuja oppeja. Näyttää, mihin on mahdollista suuremmalla teholla. Mutta armeija haluaa enemmän. Suurempaa hyötykuormaa, enemmän moottoritehoa. Parempaa suorituskykyä kaikissa olosuhteissa. Vaatimukset muuttavat painopistettä. Heinäkuussa 1959 kehityksen painopiste siirtyy malliin, josta tulee MATS 537. Ensimmäiset prototyypit ilmestyvät vuoden 1958 lopulla. Ennen virallisia painopisteen muutoksia. Suunnittelutiimi työskentelee nopeasti. MATS 535. Konseptin tarkennuksia. Enemmän tehoa. Vahvemmat komponentit. Parannettu kyky. 29. maaliskuuta 1959. Ensimmäinen täydellinen MATS 537 prototyyppi. Testaus alkaa. Ajoneuvon on osoitettava kykenevänsä MATSen 535 ulkopuolisiin tehtäviin. Puoliperävaunujen vetäminen 65 tonnin kuormilla. Maanhalki ajaminen 87 tonnin kokonaispainoisilla yhdistelmillä. Tämä on äärimmäistä käyttöä. Moottoria on päivitetty. D12 tulee D12A. Teho kasvaa 525 hevosvoimaan. Joidenkin lähteiden mukaan se on 520 hevosvoimaa. Ero on pieni. Tärkeintä on huomattava tehon lisäys MAS 535 verrattuna. Lähes 150 hevosvoimaa lisää. Vaihteistoa ja voiman siirtoa on vahvistettu tehon käsittelyä varten. Alustaa on pidennetty. Traktorin oma hyötykuorma kasvaa 15 tonniin. Voidaan vetää 75 tonnin perävaunua. MATS 5247 puoliperävaunu on kehitetty erityisesti MATS 537. Suunniteltu kuljettamaan neuvostoliittolaisia panssarivaunuja. T-54, T-55, T-62. Mitä tahansa armeija käyttääkin, testaus on raakaa. T-55 panssarivaunujen hinaamista mudassa. Lumessa. Epätasaisessa maastossa. Todellisten toimintaolosuhteiden simulointia.
MAS 537 ei pidä vain siirtää näitä kuormia teillä. Sen on siirrettävä ne minne tahansa. Kokeet todistavat konseptin toimivuuden. Ajoneuvo toimii. Pienimuotoinen tuotanto alkaa maaliskuussa 1959 Minskissä. Jo ennen virallista käyttöönottoa. Armeija tarvitsee näitä ajoneuvoja. Odotan innolla byrokratiaa. 153 yksikköä toimitettiin vuonna 1960. Ensimmäiset ajoneuvot otetaan käyttöön samana vuonna, 30. heinäkuuta 1962. Neuvostoliiton asevoimat ottivat MAZ 537 virallisesti käyttöön. MAZ 537 on nyt vakiomalli. Tuotanto kasvoi. Vuonna 1963 tilattiin 360 ajoneuvoa. Kysyntä oli huomattava, mutta Minskillä on rajoituksia. Tehdastila, laitteet, työntekijät. Tehdas kehittää uudempia malleja, kuten MAZ 543. Resurssit ovat rajalliset. Päätös on tehty. Siirretään MAZ 537 tuotanto erilliseen laitokseen. Kurgan valtaa vallan. Vuonna 1963 Kurganin pyörätraktoritehdas alkoi vastaanottaa teknistä dokumentaatiota. KZKT sijaitsee Kurganissa. Uusi laitos, joka perustettiin erityisesti raskaille pyöräajoneuvoille. Neuvostoliiton teollisuuden erikoistuminen. Jokainen tehdas keskittyi tiettyihin tuotteisiin. Tehokkuutta keskittymisen kautta. Siirtymä vie aikaa. Tuotanto jatkuu Minskissä vuoteen 1965 asti. Samanaikaisesti KZKT:n tuotanto kasvaa. Vuosien 1963 ja 1965 välillä Minskissä kootaan noin 1960 MAZ 537 traktoria. Sen jälkeen tuotanto siirtyy kokonaan Kurganiin. KZKT valmistaa MAZ 537 ja sen variantteja vuoteen 1989 asti, yli 2 vuosikymmenen aikana. Yli 10 000 yksikköä kaikissa versioissa. Neuvostoliiton raskaiden taktisten ajoneuvojen päätehdas. Useita eri rooleja varten on olemassa useita muunnelmia. Perusmallin MAZ 537 on vetoauto. 5. pyörä puoliperävaunuille, yleisin kokoonpano. MAZ 537. A on painolastiauto. Ei vetopöytää. Tavaratila takana. Käytetään täysperävaunujen vetämiseen. Erilainen painonjako. Erilaisia käyttötarkoituksia. MAZ 537D ilmestyy vuonna 1964. Generaattori on asennettu ohjaamon taakse. Se käyttää perävaunuja. Strategisten ohjusten laukaisimia tarvitaan sähköä. Ohjausjärjestelmiä. Viestintälaitteita. 537D tarjoaa sitä. MAZ 537G myös vuodelta 1964. Vinssi asennettu ohjaamon taakse. Hinausoperaatiot. Vammaisten ajoneuvojen vetäminen perävaunuihin. Itsekiinnitys, jos traktori juuttuu kiinni. Olennainen ominaisuus maastoajoon. MAZ 537V tulee vuonna 1965. Kääntöpöytä on sijoitettu kauemmas taakse. Erilaisia perävaunukokoonpanoja. MAZ 537E seuraa perässä. Yhdistää 537VN ominaisuudet lisävaihteistoon generaattorin käyttämiseksi. Useampia versioita useampiin tehtäviin. MAZ 537L ja 537P ovat painolastiautoversioita vinssillä ja ilman. GoETT on alustaan perustuva raskas hinausajoneuvo. Jokaisella versiolla on tietty tarkoitus. Alusta on osoittautunut mukautuvaksi. MAZ 537 tuli yleinen Neuvostoliiton asevoimien palveluksessa, panssarivaunujen kuljetuksessa, tykistön hinausajoneuvoissa, ohjusjärjestelmissä,
Rakennuskoneiden kuljetuksessa. Lentokoneiden hinausajoneuvoissa sotilaslentokentällä. MATS 537 toimii kaikkialla, missä raskaita kuormia on siirrettävä. Strateginen ohjuskantaja. MAZ 537 tulee kuuluisaksi yhdestä tietystä roolista. Strategisten ohjusten kuljettamisesta. Punainen toriparaati kylmän sodan aikana. Länsimaiset tiedusteluanalyytikot seuraavat tarkasti. Valokuvaavat, dokumentoivat, joka vappu uusien aseiden vierivät katsomoaulan ohi. Massiivisia ohjuksia perävaunuissa. MAZ 537 traktoreiden vetäminä. SS-5 Skean. Neuvostoliittolaisessa käytössä R-14 Chusovaja. Keskipitkän kantaman ballistinen ohjus. Kantaman 4500 kilometriä. Ydinkärki. Käytössä vuosina 1961–1984. MAZ 537 kuljettaa niitä. SS-8 Sasin. R-16 neuvostoliittolaisessa käytössä. Mannerten välinen ballistinen ohjus. Ensimmäinen neuvostoliittolainen mannerten välinen ballistinen ohjus valmiina käyttöönottoon. MAZ 537 voi vetää kuljetusperävaunua. SSN-8 Soulfly. Laivaston ballistinen ohjus. Sukellusveneellä laukaistava ase. Mutta kehitys- ja testausvaiheessa sitä kuljetettiin maitse. MATS 537 käsittelee sitä. A.P. MM-1 Galosh. Neuvostoliittolainen ballististen aineiden torjuntaohjus. Osa Moskovan ohjuspuolustusjärjestelmää. Sijoitettu pääkaupungin ympäristöön. MAZ 537 tarjoaa liikkuvuutta. Erilaisia risteilyohjuksia. Tiedustelulennokkeja. Strategisia järjestelmiä. Kaikki vaativat erikoiskuljetuksia. MAZ 537 alusta tukee niitä. Tehon, liikkuvuuden ja hyötykuorman yhdistelmä tekee siitä ihanteellisen. CHMZAP 5247,5 perävaunusta tulee vakiovaruste. Suunniteltu säiliökuljetuksiin. Kokonaisyhdistelmä massa 87 tonnia, MAZ 537 kanssa. Kuormanjako, jousitus, jarrut. Kaikki suunniteltu toimimaan yhdessä. Toiset perävaunut on kehitetty tiettyjä ohjuksia varten. Joissakin on 4 akselia. Joissakin on 2, yksipyöräiset. Kaksoispyöräiset. Mitat vaihtelevat yli 22-metrisistä kompaktimpiin malleihin. Jokainen ohjusjärjestelmä saa tarvitsemansa perävaunun. MATS 537 vetää niitä kaikkia. Länsimainen tiedustelupalvelu nimeää MATS 537 Neuvostoliiton strategisten joukkojen keskeiseksi osaksi. Tuotantomäärien seuranta. Sijoituspaikkojen selvittäminen. Suorituskykyjen ymmärtäminen. Ajoneuvo edustaa Neuvostoliiton kykyä siirtää ydinaseita nopeasti. Tekee niistä vaikeampia kohdistaa. Parantaa selviytymiskykyä. Vienti ja vaikutusvalta. MA. Z-537 leviää Neuvostoliiton rajojen ulkopuolelle. SEV-maat saavat ne. Puola, Tšekkoslovakia, Itä-Saksa, Unkari, Bulgaria, Romania. Neuvostoliittolaiset rakentavat armeijoitaan neuvostoliittolaisella kalustolla. MAZ 537 menee panssarivaunujen mukana. Koulutuksen mukana. Koko sotilasapupaketin mukana. Lähi-idän maat. Syyria, Irak, Egypti. Neuvostoliiton asiakasvaltiot, jotka vastaanottavat aseita. MATS 537 tukee heidän panssarijoukkojaan. Panssarivaunujen kuljetus. Helpotus. Logistiikka. Välttämätöntä neuvostoliittolaisten suunnittelemien panssarivaunujen käyttämiseksi aavikko-olosuhteissa Afganistan Neuvostoliiton miehityksen aikana. Azeriä 537 työskentelee siellä. Vaurioituneiden ajoneuvojen kunnostus.
Laitteiden kuljetus. Käyttö vuoristoisessa maastossa. Erillisjousitus ja voimansiirto osoittautuvat arvokkaiksi. Jotkut ajoneuvot pysyvät käytössä huomattavan pitkään. Kylmän sodan varastot. Neuvostoliiton jälkeiset armeijat eivät pysty korvaamaan niitä. MAZ 537 toimii edelleen. Osia alkaa olla niukasti. Huolto vaatii luovuutta. Mutta perusrakenne on kestävä. Tarpeeksi yksinkertainen pysyäkseen toiminnassa. Venäjällä on edelleen käytössä joitakin MAZ 537 traktoreita. Ei etulinjan asepalveluksessa, tukitehtävissä, raskaan kaluston siirtämisessä, hinauksessa koeajoilla. 1950-luvulla suunniteltu ajoneuvo esiintyy silloin tällöin. Anakronistinen, mutta toimiva. Vaikutus ulottuu myöhempiin malleihin. MAZ 543. 8 pyöräveto. Modernimpi. Tehokkaampi. Mutta velkaa MAZ 555 ja 537. Insinööritiedot. Valmistusosaaminen. Institutionaalinen tieto. Kaikki rakennettu perustalle. MZKT-sarja. Minskin pyörätraktoritehtaan nykyaikaisia raskaita ajoneuvoja. MAZin seuraajaorganisaatio raskaiden taktisten ajoneuvojen valmistuksessa. Rakentaa edelleen 8-pyöräisiä kuljetusajoneuvoja. Pystytys- ja kantoraketteja. Soveltaa edelleen vuosikymmeniä sitten kehitettyjä periaatteita. Teknologian ironia. Ota askel taaksepäin ja mieti kokonaiskuvaa. Vuonna 1943 Pacific Car and Foundry rakensi M26 Dragon Wagon vaunun Seattlessa. Amerikkalaista insinööritaitoa, amerikkalaista valmistusta, suunniteltu amerikkalaisten panssarivaunujen kunnostamiseen, palvelee liittoutuneiden sotatoimia. Samaan aikaan Büssing N AG Saksassa rakentaa SDKFZ 234Ä. Saksalaista insinööritaitoa, mutta kansainvälisellä kehityksellä on ollut vaikutusta. Mukana ovat myös amerikkalaiset raskaiden ajoneuvojen suunnittelukonseptit. Vuonna 1954 neuvostoliittolaiset kaappavat saksalaisia ajoneuvoja. Tutki niitä. Opi niistä. Ota mallia. Sovella sitä. Tee siitä neuvostoliittolaista. Vuonna 1946 MAZ aloittaa 535 mallin kehittämisen. Opetus perustuu saksalaisten ajoneuvojen kokemuksiin. Ajoneuvot puolestaan hyödyntävät laajempaa teknistä tietämystä, mukaan lukien amerikkalaista vaikutteita. 1960-luku. MAZ 537 aloitti tuotantonsa. Siitä tuli Neuvostoliiton strategisten ohjuskuljetusten selkäranka. Ajoneuvo kuljetti Yhdysvaltoihin suunnattuja ydinaseita. Rakennettu hyödyntäen insinööritietämystä, jonka juuret ulottuvat Saksan kautta amerikkalaisiin suunteluihin. Dragon Wagon ja MAZ 537 eivät koskaan kilpaile suoraan keskenään. Ne ovat peräisin eri aikakausilta. Ne palvelevat eri tarkoituksia. Mutta niillä on yhteinen historia, moniakselinen rakenne, erillisjousitus, tehokas voimansiirto, suunnittelufilosofia kestävien, suorituskykyisten ja kaikkialle menevien ajoneuvojen rakentamisesta. Pacific Car and Foundrysta tulee Packard, se selviää, menestyy, omistaa Kenworthin ja Peterbiltin. Valmistaa maailman hienoimpia raskaita kuorma-autoja. Todennäköisesti useimmilla työntekijöillä ei ole aavistustakaan, että heidän yrityksensä vaikutti Neuvostoliiton ohjuskuljetusaluksiin. MAZ 537 on käytössä vuoteen 1989 asti. Tuotanto loppuu Neuvostoliiton alkaessa romahtaa. Yli 10 000 kappaletta valmistettu. 30 vuotta palvelua. Tuhansia on edelleen olemassa. Jotkut toimivat. Jotkut museoissa. Jotkut ruostuvat ajoneuvojen hautausmailla. Teknologia virtaa odottamattomiin suuntiin.
Insinöörit kaikkialla kohtaavat samanlaisia ongelmia. Ratkaisut kehittyvät. Ideat leviävät. Jopa sotien kautta. Jopa ideologisten esteiden kautta. Hyvä idea on hyvä idea. Kansallisuudella ei ole väliä. Johtopäätös. Tuolla on valokuva vappuparaatista. Todennäköisesti 1960-luvulta. A. Mats 537 traktori rullaa punaisen torin läpi. Vetää perävaunua ja siinä on strateginen ohjus. Neuvostoliiton sotilaallinen voima esillä. Väkijoukko katselee. Johto katsomossa. Länsimaiden attacheet tekevät muistiinpanoja. Mats 537 näyttää voimakkaalta. Tarkoituksenmukaiselta. 8 valtavaa pyörää. Kulmikas ohjaamo. Dieselmoottorin jyrinä. Tämä on neuvostoliittolaista insinööritaitoa. Neuvostoliiton kykyjä. Neuvostoliiton uhka. Mutta ajoneuvon sisällä jousitusjärjestelmä tuo mieleen SDKFZ 234. Siihen vaikutti amerikkalaisten raskaiden ajoneuvojen kehitys. Suunnittelua lainattiin rajojen yli. Ideologioiden yli. Aikojen yli. Kukaan punaisella torilla ei tiedä tätä, eikä välitä. Mats 537 on neuvostoliittolainen. Palvelee Neuvostoliiton armeijaa. Siinä on neuvostoliittolaisia aseita. Sen mahdollistaneiden konseptien alkuperällä ei ole merkitystä. Mutta niille, jotka tuntevat historian, ironia on herkullista. Amerikkalaiset loivat työkaluja, jotka auttoivat neuvostoliittolaisia rakentamaan supertraktorinsa. Eivät suoraan. Eivät tarkoituksella. Niitä outoja polkuja pitkin, joita teknologia kulkee sodan aikana. Lohikäärmevaunu löysi panssarivaunuja Ranskasta. MAZ 537 kuljetti ohjuksia Venäjällä. Erilaiset tehtävät. Erilaiset kontekstit. Mutta ne yhdistyvät tekniikan kautta, kansainvälisen tiedonkulun kautta, sen todellisuuden kautta, että hyviä suunnitelmia tutkitaan ja mukautetaan politiikasta riippumatta. Pacific Car and Foundry ei koskaan pyrkinyt vaikuttamaan neuvostoliittolaiseen ajoneuvosuunnitteluun. Saksalaiset eivät koskaan pyrkineet siirtämään amerikkalaisia ideoita neuvostoliittolaisille. Neuvostoliitto ei koskaan tunnustanut ulkomaisten maiden vaikutusta heidän oletettavasti alkuperäisiin malleihinsa. Silti niin tapahtui. Teknologian siirtoa sodan, kaappauksen ja tutkimuksen kautta. Insinöörit tekevät, mitä insinöörit tekevät. Katsovat, mikä toimii. Oppivat siitä. Tekevät siitä omansa. Kylmässä sodassa oli kyse vastakkainasettelusta. Vastakkaisista järjestelmistä. Salaisuuksien säilyttämisestä. Mutta politiikan alla virtasi insinööritietoa. Ideat levisivät. Ratkaisuja yhteisiin ongelmiin syntyi samansuuntaisesti. Mats 537 on nyt poistettu Venäjän asevoimien käytöstä. Uudemmilla ajoneuvoilla on se korvattu. Mutta sen perintö on säilynyt. Tuhansia onnistuneita tehtäviä. Strategista liikkuvuutta silloin, kun sillä oli eniten merkitystä, ja muistutus siitä, että teknologialla ei ole uskollisuutta kansoille. Hyvä insinööritaito on hyvää insinööritaitoa. Silloinkin, kun se alkaa Seattlessa, suodatetaan Saksan läpi ja päätyy kuljettamaan neuvostoliittolaisia ohjuksia Moskovan läpi. Näin amerikkalaiset loivat Neuvostoliiton supertraktorin. Olemalla hyviä insinöörejä, rakentamalla hyviä ajoneuvoja ja tahattomasti opettamalla maailmalle, miten se tehtiin. Joskus parhailla ideoilla on omituisimmat matkat.